semmoisen niiden vitsäkehisen vaan. Mä pääsin tästä vähän aikaa lähtemään johtuen jostakin muuten jo. Jos etumainen vaunu on poistettu, niin koska tämähän on tässä on EDO viimeisenä. Onkohan se poistettu vaunu sitten EDO, koska EDO on olemassa semmoisen vika, joka on semmoinen poistunut. Ja silloin vetuhin on oltava edessä, jos EDO on poistettu. Mutta sitten muovitehosta voi tulla yhtään pentuja vahemmoilta, tai ehkä vähän, mutta yhtä hajoavia kuin pentut ja puut. SM5 fluutti kestää vahemmin, mutta on kuitenkin matkustuksen mukavuudella huomattavasti huonompi. Mutta no, ei puhuta siitä säästöä. Ei juuri tästä. Mutta on nyt, että jos ihan vielä kuvaamaan, että toinen juna vai onko se nyt niin pahasti myös? Ei, katsotaan sitä.